Digitalisoituvassa maailmassa alustatalous on noussut johtavan rooliin. Monien menestyneiden yritysten liiketoiminta perustuu alustojen käyttöön. Tästä hyviä esimerkkejä ovat Uber, Airbnb ja mobiilimaailmassa tietysti Googlen Android ja Applen iOS-alustat. Yksi tärkeä menestystekijä alustoille on niiden avoimuus ulkopuolisille toimijoille. Alustasta tyypillisesti avataan rajapintoja, jotta ulkopuoliset toimijat voivat rakentaa omia tuotteitaan alustan päälle. Näin alusta kokonaisuutena tuottaa enemmän arvoa asiakkaalle. Tästä hyvä esimerkki ovat erilaiset sovellukset, joita on kehitetty mobiilialustojen päälle. Jos alusta avaa liikaa, esimerkiksi sen lähdekoodia, kuten Google on tehnyt Android-alustan osalta, se voi antaa mahdollisuuden kilpailijoille kopioida alustan. Alustan kopioimisen lisäksi kilpailija pystyy houkuttelemaan alustalle tärkeät kehittäjät ja heidän sovellukset myös omaan alustansa. Alusta on toistaiseksi avattu käyttäen vanhoja open source -lisenssejä, joita ei ole suunniteltu avoimen alustatalouteen. Näiden lisenssien avulla alustan omistajan on vaikea saman aikaan hyödyntää avoimuutta ja kontrolloida siitä syntyviä uhkia. Tämän ratkaisemiseksi tässä työssä luon uuden avoimen alustan lisenssin, joka on niin yritysten, yhteiskunnan kuin kansalaisten käytössä.